Joo, uusi peli. Itse asiassa demo Call of Saregnar, ja tää on niin kun hyvin pitkälti Betrayal Krondor-nimisen pelin niin tuorempi versio. Tai, no, ei versio, mutta niin kun hyvin samalla tyylillä tehty. Ja tää on Patreon-demo, mitä tällä hetkellä pelaan. Eli tosiaan niin kun pistän tähän kuvan, niin kotisivusta, niin meneillään oleva projekti. Katsotaan miltä vaikuttaa. Ja katsotaan, mistä pystyy säätämään volyymia. An auspicious student of magic, and Sam, his roguish friend, decided to liven up the dullness of the road by spending the night drinking and gambling at the Yew Tree Inn. Tämä on aina hyvä idea. After observing the two playing and winning a number of games against the locals, a gambler approached their table and challenged them to a game of takla. It was then that fortune seemed to abandon them, as the two friends lost most of their money and many valuables playing against the man. Sam was no stranger at cards, and while he had no proof, deep inside he knew his opponent must have been cheating. At that point, the young rogue confronted the gambler, and in the struggle that ensued, an accusing card fell from the man's shirt. Realizing that he couldn't bluff his way out of the situation, the gambler felled Sam to the ground, grabbed the pouch of winnings, and dashed towards the exit. In the chaos, Yuan tried to stop the retreating gambler, but only managed to trip on his friend and abruptly join him on the floor. Ei mennyt hirveen hyvin. Startled by the shouts in the common room, Dina, the owner of the tavern, dashed in and found the two youngsters lying atop one another, being the object of merriment of a drunken, cackling audience. Ja niin kuin Betrayal at Krondor-tyyliin kanssa niin kuin tosiaan, niin hän on animoitujakin nämä ihmiset täällä. Ulos vaan etsimään varasta. Ulos vaan niinku etsimään varasta. Old school meininki. Velho-oppilas tää hevani. Söpö tää niinku old school -tyyli. Okay.
Tää on vähän niinku Grondorissa nää loitsut. Ei muuta kuin pistetään vaan niinku... Noniin. Niin sairas. Olisikohan tää jotain nähnyt? Hirveesti tekstejä niinku Grondorissa. Näyttäkää naapuria, hän on hullu. Ah, on tässä pikkasen 3D:tä. Hauskasti tosiaan niinku tehty tämmönen todella old school näköinen peli. Nyt tää on se hullu naapuri ilmeisesti. Hyvin luettavaa kyllä. Se ei tykännyt. Perinteinen luullaan joksikus toiseksi. Mielenkiintoinen 16-bittinen tyylisuunta tässä näin. Sen kolikkoa. Sandari. Miekkailuopettaja. Tuossa on hieno rakennus. Olisikohan tää nähnyt jotain? No ruokaa. No molemmilla on varusteet tosiaan. Oikealla hiirennapilla kun
tsekkaa. Tuossa Grondorissahan oli semmonen, että ruuat pilaantu. Eli piti niinku tarkistaa, että onko se pilaantunut ne. Näin panssaria. Prosenttiarvot. Hyvin tutunomaiset. Jep, lantakasa. Second hand shop. Niin tää ei ollut vielä auki. Okei, juoksi ohi. Telään. Jaha, eteläänpäin on menossa. Kun on niinku, no ainakin noin niinku maastovuonnat on vähän monipuolisempia kuin ennen vanhaa, mutta ei oo ihan biljardipöytää sentään. Luutattu tosiaan. Tosi ysärimäistä tää grafiikka. Jatkuvasti jää niinku ihmettelemään sitä. Drinking posti. Simpeli animaatio. Olis tonne jääny yöks. Alkaa satamaan. Ysärigrafiikat. Siinä on kappeli. Saattaahan se olla. Se on tänne näin mennyt. Tänkin mainittiin tuossa dialogissa, niin kyllähän nämä saattaa matkaajia ottaa keskellä yötäkin. Jamai Stones. Mielenkiintoinen hauta. Eikä paljon muuta. Yksi ruutu koko rakennus. Onora
Vaimo kadonnut. Ei ollut täällä. Terinan. Farmarien jumala tai joku sellainen. Haa. Unnerving experience. Joen yli ei pääse muuta kuin kahlaamon kohdalla. Aa, arkku. Aa, arvotusarkku. Näet oli Grondorissa kans. Always round and hollow I am, to size and matters I come in many. A children's trinket or lord's signet, it depends for the roles I have plenty. Ja neljä kirjainta. Ja sen voi, nää voi, joo, tää toimii ihan samalla tavalla kuin Grondorissa. Nää voi merkata ylös tähän näin, koska nää on tietyt kirjaimet tässä. Tässä tarvitsisi olla kunnon musiikki samaan aikaan. Ring. Nyt tuntuu tyhmältä olo. Nyt tuntuu oikeesti tyhmältä olo, niin tietysti. No ainakin ruokaloiden. Jotain vähän muuta. Joo, ei siis pyöränyt. Niinpä tietysti. Jo tonne ei olla menossa. Joo, pitäis olla sellainen arvotusmusiikki. Petrella Grondorissa oli. Ja siis sehän oli uskomaton fantasiaroolipeli. Raymo D. Feistin tuotantoon perustuen, mikä on jenkkiläinen fantasiakirjailija. Vähemmän huonommin tunnettu niin kuin täällä Suomessa.
Mutta että tosiaan siinä oli aika paljon tekstiä. Pelidesigni on täysin samanlainen kuin tässä pelissä. Ja se on ollut suurena innotuksen tässä näin. Yläasteella tuli pelattua sitä. Okei, näin löysi se. Ja se on murhattu. Joo, vuoropohjainen taistelu. Saa kaksi loitsilaa vai? Okei, tää vie niinku Enduranceen. Ei ainakaan feilannut kertaakaan. Noin. Bandiitteja. Joo, nää jää tälläin kivasti tähän maahankin. Jaa, täällä oli panssarikin. Sarilla, mutta ne on vähän huonossa. Oi, oi. Noi, nyt ollaan kamoissa. Täällä on heittoveitsiä. Tämä menee varmaan ihan päälle. Miekka on vähän ehkä. Yhdeksän jos treenaa. 10 plus treenaa. 6 plus skill. 9 plus. Parempi miekka oikeesti. Pystyisikö? Tää osaa vaan heitellä näköjään. Ei ottanut hirveästi vahinkoa myöskään. Enduranceen on vähän kulunut täällä. No, mitä tästä opimme? Älä huijaa korttipelissä ja toiseksi älä myöskään niinku lähde pakenemaan. Aha. Jees. Tästä pääsis eteenpäin. Mä tykkään aina katella. Se on kiva kun on nää on nykyään helpompi tehdä nää tämmöset efektit peleihin. Kuin ennen vanhaa. Tämmösiä nää niinku atmosfääriefektejä niin 90-luvulla, niin joo, ei. Eli tehosteet on kehittynyt. Kivasti modernisoitu peli. Käytyks me tässä?
Jätkillä meni koko päiväni tähän näin. Riisuu. Pitkälle yöhön asti. Ehkä se oli huijannut muitakin. Bardi vähän kertoo värittäen niinku ainakin 10 bandiittia. Okei, no sai sitä rahaa sentään. Sataa tietysti. No, mennään nyt kattoon sitä kirjaa sitten. This will not the demo. No, ei missään nimessä. Katsotaan vielä vähän ympärille. Joo. Tää on kyllähän... Mä tykkään tästä, että tää on... Tää ei yritä olla liian retro. Tai se on vähän modernimpi, mutta siinä grafiikka on tämmöistä ysäriä. Ja... Okei. Okay. Hyvin pieni demo, mutta niin... niin... Kaksi hauskaa tyyppiä ja... Sitten sählätään eteenpäin. Jees, päätetään sitten demo. Arthur. Se tietää. Kaikki tietää seuraavana aamuna. Joku on hukannut rahansa.
ei tapettu sen tästä. Kaksin rosvoa. Joo. Lisää töitä. Maaginen kirja. Kielletty kirja. No tietysti kielletty kirja. Ei huono mitenkään. Kun on retropeli Krondorin tyyliin ja lähtee tästä näin eteenpäin tää tarina. Tykkäsin tosiaan. Toivottavasti tää tulee valmiiksi jossain vaiheessa.